Hyvää pitkäperjantaita kaikille. Mä oon Peeti ja haluttiin pienellä porukalla tehdä teille tällainen videohartaus, joka toivottavasti onnistuu viemään sun ajatukset Jeesuksen ristille. Pitkäperjantai vetää yleensä hiljaiseksi, koska silloin muistellaan Jeesuksen kuolemaa. Jeesuksen kokema kärsimys ei ollut vain fyysistä kipua ja tuskaa, vaan hänen päällään oli koko maailman pahuus, sun ja mun synnit. Se sattui ja sattuu edelleen. Jeesuksen täytyy kuolla, jotta me saisimme elää. Tässä hartaudessa Raamattu lukevat Emmi Sipari ja Jenni Virtanen. Lisää ajatuksia rististä jakaa Lauri Huovila ja lopuksi Pauli Pietiläinen julistaa synnin päästön. Tervetuloa mukaan. Moi, mä oon Emmi ja tässä pääsiäisen alla mä haluan lukea teille Jesaja 5.3. Kuka uskoo meidän sanomamme? Kuka ymmärtää Herran käsivarren voiman? Hän kasvoi Herran edessä kuin vähäinen verso, kuin vesa kuivasta maasta. Ei hänellä ollut vartta, ei kauneutta, jotta olisimme ihaillen katselleet, ei hahmoa, johon olisimme mieltyneet. Hyljeksitty hän oli, ihmisten torjuma, kipujen mies, sairauden tuttava, josta kaikki käänsivät katseensa pois. Halveksittu hän oli, me emme häntä minään pitäneet. Ja kuitenkin hän katsoi meidän kipumme, otti taakakseen meidän sairautemme, omista teoistaan me uskoimme hänen kärsivän rangaistusta. Luulimme Jumalan häntä niistä lyövän ja kurittavan. Vaikka meidän rikkomuksemme olivat hänet lävistäneet ja meidän pahat tekomme hänet ruhjoneet, hän kärsi rangaistuksen, jotta meillä olisi rauha. Hänen haavojensa hinnalla me olemme parantuneet. Me harhailimme eksyneinä kuin lampaat. Jokainen meistä kääntyi omalle tielleen, mutta Herra pani meidän kaikkien syntivelan hänen kannettavakseen. Häntä piinattiin ja hän alistui siihen, ei hän suutansa avannut. Kuin karitsa, jota teuraaksi viedään, niin kuin lammas, joka on ääneti keritsijänsä edessä, ei hänkään suutansa avannut. Hänet vangittiin, tuomittiin ja vietiin pois. Kuka hänen kansastaan siitä välitti? Hänet syöstiin pois elävien maasta, hänet lyötiin hengiltä kansansa rikkomusten tähden. Hänet oli määrä haudata jumalattomien joukkoon. Rikkaan haudasta hän sai leposiansa, koska hän ei ollut harjoittanut vääryyttä, eikä petos ollut noussut hänen huulilleen. Herra näki hyväksi, että hänet ruhjottiin, että hänet lävistettiin. Mutta kun hän antoi itsensä sovitusuhriksi, hän saa nähdä sukunsa jatkuvan, hän elää kauan. Ja Herran tahto täyttyy hänen kauttaan. Ahdistuksensa jälkeen hän näkee valon, ja Jumalan tunteminen tarvitsee hänet. Minun vanhurskas palvelijani tekee vanhurskaiksi monet. Heidän pahat tekonsa hän kantaa. Minä annan hänelle paikan suurten joukossa. Hän saa jakaa saalista mahtavien kanssa, koska hän antoi itsensä kuolemalle alttiiksi. Ja hänet luettiin rikollisten joukkoon. Hän otti kantaakseen monien synnit. Hän pyysi pahan tekijöilleen armoa. No niin, terve vaan kaikille. Ja minä olen Huovela Lauri ja mua on tänään pyydetty teidän jakamaan pikkusen aiheesta risti. Ja yleensä kun puhutaan rististä, niin ajatukset menee aika nopeasti Jeesuksen kuolemaan. Ja jostain syystä aika usein joskus kuulee kysyttävän, että miksi Jeesuksen piti kuolla. Ei mitään hätää, se ei ole meidän aihe tänään. Me emme kysy miksi, me kysymme miten. Ja ensin katsotaan pikkusen tuolta vanhan testamentin puolelta, että miten Jeesuksen piti kuolla. Te äsken kuulitte Jesajan kirjasta lukukappaleen, niin otetaan sieltä ensimmäinen kohta. Tarkemmin sanottuna keskitytään siihen Jesajan kirjan viidenteen lukuun. Korjaan viidenteen jakeeseen. Eli Jesaja 53 ja 5. Vaikka meidän rikkomuksemme olivat hänet lävistäneet ja meidän pahat tekomme hänet ruhjaneet, hän kärsi rangaistuksen, jotta meillä olisi rauha. Hänen haavojensa hinnalla me olemme parantuneet. Tästä me saadaan ensimmäisiä viitteitä Jeesuksen kuolin tapaan. Mainitaan juurikin, että Jeesus jollain tavalla pitäisi lävistää. Mitään tarkempaahan tämä ei vielä kerro, että millä tavalla
tai mitä muuta siihen liittyy, mutta ensimmäisiä teemamerkkejä alkaa olla nyt ilmassa. Vähän täydennystä tähän samaan kohtaan, niin löytyy psalmista 22. Sekin on aika monelle tuttu psalmi. Sieltä muun muassa löytyy jakesta 19 ennustus arvan heittämisestä Jeesuksen vaatteesta, johon aika usein viitataan ristin kohdalla. Mutta tämä kohta löytyy pari jaetta taaempaa, eli jakeista 17. Psalmi 22:17. Sillä koirat piirittävät minut, pahantekijöiden parvi saartaa minut. He ovat lävistäneet käteni ja jalkani. Okei, edelleen sama teema jatkuu. Eli lävistyksestä puhutaan, mutta nyt se tarkentuu. Sen pitää kohdistua juurikin käsiin ja jalkoihin. Ja tämä kohta rajaa todella monet tällaiset lävistystelotusmuodot pois. Esimerkiksi keihään pisto lävistäen ei enää toimi, koska se ei kohdistu juurikaan tähän käsiä jalkoihin, vaan tähän yläruumiiseen. Ja periaatteen vuoksi vielä yksi kohta, mikä ottaa oikeastaan aika lailla niin samaa asiaa ilmi, se löytyy Sakarian kirjasta 12 ja 10. Mutta Daavidin suvun päälle ja Jerusalemin asukkaiden päälle minä vuodatan armon ja rukouksen hengen. He katsovat minuun, jonka ovat lävistäneet. He valittavat häntä niin kuin valitetaan ainokaista, murehtivat häntä katkerasti niin kuin murehtitaan esikoista. Kuten sanottu, tämä ei varsinaisesti tuo kovinkaan paljoa enää lisäarvoa tähän näin. Eli sama lävistysteema jatkuu, mutta näitä on hyvä aina katsoa useamman parin kolmen jakeen kohdalta, mistä puhutaan samoista asioista. Mielenkiintoisena sivuhuomiona mukavasti huomata tuo minä-muoto, jota tässä käytetään. Nämä kolme jaetta kannattaa pitää mielessä, kun hetken kuluttua siirrytään tänne kärsimyskertomuksen katsomiseen. Mutta katsotaan vielä ennen sitä, että minkälaisia teloitusmuotoja vanha testamentti tunsi. Ja yksi sellainen käytännössä joka tilanteeseen sopiva teloitusmuoto oli kivitys. Ja sehän nyt johtui käytännössä siitä, että siellä kiviä oli vaikka muille jakaa. Mutta katselin kuitenkin vanhan testamentin puolelta myös, että minkälaisia muita telotustapoja siellä tunnettiin. Eli löytyisiköhän joku, mikä voisi täyttää tällaisia lävistämisen tunnusmerkkejä. Ja ei niitä loppujen lopuksi kovinkaan paljoa löytynyt, mutta otetaan nyt ihan periaatteen vuoksi tähän muutama esille. Eli ensimmäinen, mikä löytyy, oli aika lailla hakutulustan alkupäästä, eli Mooseksen kirjasta. Ja siellä todetaan toinen Mooseksen kirja 19:12-13. Määrää kansalle raja ja sano, varokaa nousemasta vuorelle tai koskemasta sen juureen. Jokainen, joka koskee vuoreen, on surmattava. Häneen ei saa kuitenkaan koskea käsin, vaan hänet pitää kivittää tai ampua jousella. On kyseessä eläin tai ihminen, syyllinen ei saa jäädä eloon. Eli tässä jännästi oli tämä jousiase. Jousihan lävistää, mutta jälleen kerran toikaan ei oikein tunnu sopivan tähän, miten Jeesuksen pitäisi kuolla, koska ei sillä jousella lähdetä sun niin kuin kämmeniä tai niin kuin jalkoja tuhoamaan. Ja toinen, mikä tässä kivityksessä on, no ensinnäkään sehän ei siis tosiaankaan lävistänyt, mutta löytyy myös toisaalta ennustuksia, että Jeesuksen yksikään luu ei ole saanut murtua, eli tätä kautta löytyy myös muita kohtia, minkä takia kivitystä ei olisi voinut käyttää tähän. Ja nyt aletaan miettimään, että erilaisia vanhan testamentin telotustapoja, niin ei sieltä kyllä oikeastaan kovinkaan montaa sellaista nouse ilmi, millä olisi niin kuin, tai mikä olisi voinut täyttää tämän lävistämisen tunnusmerkin. Ristihän lyötiin sitten kuitenkin lukkoon Uuden testamentin puolella. Jeesus toteaa Matteus 26 ja jae 2. Te tiedätte, että kahden päivän kuluttua on pääsiäinen. Silloin ihmisen poika luovutetaan ristiin naulittavaksi. Ja otetaan tähän väliin sitten tämä kärsimyskertomus.
joka löytyy tuolta Johanneksen evankeliumin 18. luku. Moi, mun nimi on Jenni ja mä luen teille Raamatusta Johanneksen evankeliumista luvusta 18, jakeet 3-14. Niinpä Juudas otti mukaansa sotilasosaston sekä ylipapeilta ja fariseuksilta saamiaan miehiä. Ja he menivät puutarhaan, lyhdyt, soidut ja aseet käsissään. Jeesus tiesi kaiken, mikä häntä odotti. Hän meni miehiä vastaan ja kysyi, ketä te etsitte? Jeesusta, sitä nasaretilaista, vastasivat miehet. Jeesus sanoi, minä se olen. Miesten joukossa oli myös Juudas, Jeesuksen kavaltaja. Kun Jeesus sanoi, minä se olen, he kaikki perääntyivät ja kaatuivat maahan. Jeesus kysyi uudelleen, ketä te etsitte? He vastasivat, Jeesus nasaretilaista. Jeesus sanoi heille, johan minä sanoin, että se olen minä. Jos te minua etsitte, antakaa näiden toisten mennä. Näin kävivät toteen hänen omat sanansa. Niistä, jotka olen haltuuni uskonut, en ole antanut yhdenkään joutua hukkaan. Simon Pietarilla oli miekka. Hän veti sen esiin ja sivalsi ylipapin palvelijalta oikean korvan irti. Palvelija oli nimeltään Malkkos. Mutta Jeesus sanoi Pietarille, pane miekkasi tuppeen. Kun isä on tämän maljan minulle antanut, enkö minä joisi sitä? Sotilaat, joita komensi korkea upseeri ja juutalaisten lähettämät miehet, vangitsivat nyt Jeesuksen ja panivat hänet köysiin. Ja veivät hänet ensiksi Hannaksen luo. Hannas oli senvuotisen ylipapin Kaifaksen appi. Juuri Kaifas oli antanut juutalaisille neuvon, että olisi parasta, jos yksi mies kuolisi koko kansan puolesta. No niin, äsken me sitten kuultiin tämä kohta tuolta evankeliumista ja aletaan käymään sitä pikkusen läpi. Eli pidetään fokus siinä, että kuinka vanhassa testamentissa oikeastaan sanottiin, että miten Jeesuksen täytyy kuolla ja kuinka tämä kaikki asia tässä lukukohdassa niin oli kuitenkin Jeesuksen hallinnassa. Jeesus ohjaa tilannetta siihen suuntaan, mihin haluaa, siihen suuntaan, mikä oikeasti johtaa ristiin. Ja tilannehan tosiaankin alkoi siitä, miten sotilaat tulee Jeesuksen luokke. Ne on aseistautunut, niillä on, muista evankeliumista nähdään, niillä on miekat ja keihäät mukana. Johannes toteaa vaan, että niillä oli aseet. Ja jos nyt tuolla puutarhassa lähdetään nostamaan aseita, ja ensimmäiset ruumiit tulee siellä, niin tosiaankaan me ei päästä ristille asti, Messiasta ei lävistetä, ja vanhan testamentin ennustukset ei toteudu. Lähdetään tästä liikkeelle ottamalla sitä pientä ajatusleikkiä. Kuvittele, että sinä olet tämän roomalaisen joukon johtaja. Sulle on annettu tehtäväksi käydä ottamassa Jeesus kiinni. Ja sen lisäksi, että sulla on sää kiinni otettava, sä oot myös vastuussa näistä sun alaisista. Nyt tämä vanki, kun Jeesus on otettu kiinni, vanki jakeessa 8 sanoo, jos te siis minua etsitte, antakaa näiden muiden mennä. En tiedä teistä, mutta itse voisin ehkä suostua tähän näin. Mutta sillä erotuksella, että otetaan pikkusen etumatkaa Jeesukselle, että kukaan näistä Jeesuksen opetuslapsista ei saa mitään oikeastaan kuin tyhmää pelastusideaa. Mutta tässä vaiheessa tämä joukon päällikkö, se suostuu siihen. Toteaa, että no selvä, menkää vaan. Riittää, että saatiin sut kiinni. Ja tämän tarkoitus on tosiaan kävi ilmi tuosta seuraavasta jakeesta, jae 9. Eli näin tapahtui, jotta tapahtuisi sana, jonka hän oli puhunut. Niistä, jotka sinä olet antanut minulle, en ole kadottanut yhtäkään. Mutta näistä tyhmistä pelastusoperaatiosta olikin hyvä aasinsilta jakeeseen 10. Siinä todetaan, Simon Pietari, jolla oli miekka, veti sen esiin, iski ylipapin palvelijaa
ja löi häneltä oikean korvan irti. Noniin, tässä vaiheessa meille on tullut jo ensimmäisiä henkilövahinkoja. Periaatteessa nyt tällä sotilasjoukolla olisi täys oikeutus lähteä ottamaan niin kuin myös muita. Vähintäänkin Pietari pitäisi ottaa nippuun tässä näin. Eli miekat esiin. Mutta ei. Tämäkin on tuntunut vähän ok, että edelleen Pietari ja muut opetuslapset sai mennä, vaikka oikeasti niin kuin oltiin käyty aseelliseen vastarintaan. Ihankin vaan sen takia, että vanha testamentti oli ennustanut näin, että yksikaikaiseen kuuluu, niin ketä niistä ei kadoteta. Tilanne säilyy rauhallisena ja Jeesuksen matka kohti tuomiota ja kohti ristiä voi alkaa siitä. Noin. Ja tästä äsken nyt nähtiin, että millä tarkkuudella Jeesus oikeasti vie tämän tilanteen eteenpäin. Tällä aseistetulla sotajoukolla ei ollut tilanteessa oikeasti mitään valtaa. Kaikki valta tässä oli Jeesuksella. Jeesus ties, minne tämä pitää viedä. Jeesus vei sen sinne. Jeesus vei sen ristille, jossa Jeesus kuoli. Jeesus kuoli ainoastaan sen takia, että juuri sinä siellä, ruudun takana, että sulla olisi mut mahdollisuus olla synnit anteeksi. Ja kohta meille tulee tähän rippi. Muista nämä kohdat, miten Jeesus edelleen tänä päivänä samalla voimalla, samalla vallalla pitää tilanteen hallussa. Näiden asioiden takia juuri sinä myös saat uskoa siellä kotona kaikki syntisi anteeksi. Hei! Tiskaan tässä likaisia astioita. Meidän sisimpäämme tulee myös likaa, syntiä. Niin kuin astia pitää tiskata säännöllisesti, myös meidän sisimpämme kaipaa puhdistusta joka päivä. Siksi hiljennymme nyt yhdessä synnin tunnustukseen. Herra meidän Jumalamme, kaiken hyvyyden ja armon lähde. Sinun edessäsi tunnustamme kaiken sen väärän, mitä olemme tehneet. Epäoikeudenmukaisuuden, jossa olemme olleet mukana. Ja kaiken sen, millä olemme halventaneet armosi ja totuutesi. Erityisesti painaa mieltäni nyt se, että kerro nyt Jumalalle, mikä sua erityisesti painaa. Herra, käännä mielemme ottamaan vastaan se rakkaus, jota osoitit meille vapahtajan sovitustyössä. Ja puhdista meidät armollasi, Jeesuksen Kristuksen Herramme kautta. Aamen. Ota nyt vastaan synnin päästö kaikista synneistäsi, myös niistä, joita et äsken muistanut. Ota se vastaan. Iloon, rauhaan ja vapauteen asti. Sana sanoo näin. Jos me vaellamme valossa niin kuin hän itse on valossa, meillä on yhteys toisiimme ja Jeesuksen hänen poikansa veri puhdistaa meidät kaikesta synnistä. Jos me tunnustamme syntimme, niin Jumala, joka on uskollinen ja vanhurskas, antaa meille synnit anteeksi ja puhdistaa meidät kaikesta vääryydestä. Aamen. Toivon sinulle hyvää pitkäperjantaita.